Tommi vielä karsitaan takana ja 7.39. Mitäpä tuosta hypystä jää päällimmäisenä mieleen? 7.30 tuli puhkasta. No, miltä se tunnusti hyppääminen? No eipä se nyt kauhean kummosta ollut, että siinä tuulikin kääntyi vastaiseksi ja eihän sitä lankkua saatu sinne jalan alle. Mutta kuitenkin tärkeintä oli se, että 7.30 ja mahdollisimman vähän iskutusta ja hyppyjä ja pääsee sitä hyvin palautumaan lauantaita varten, että se ajo asiansa. Miten tuo aika nyt on EM-kisojen jälkeen käytetty ja miten muuten vielä loppukauteen? Huippu-urheilijalle riittää paukkuja, varmaan riittää, mutta minkälainen se on lähteä loppukauden kisoihin, kun se korkein tai kovin tavoite on takana nyt? Niin, hyviä tavoitteita on vielä kuitenkin paljon, että se on vähän niin kuin elämässäkin, että jos se maaliin tulo olisi vaan se mikä meinaisi, niin olisi se aika yksinäinen tie. Että kyllä tässä on ollut hyviä tavoitteita pitkin kautta ja hyviä tavoitteita vielä jäljellä. Siellä on tulossa muun muassa Timanttiliigan kisaa ja tietysti Ruottiottelu ja muuta vastaavaa, mutta kyllä se niin kuin arvokisa on sudittu yksi semmoinen yksittäinen kova kisa on toki takana, mutta ei kyllä paukkuja löytyy ja hyviä tavoitteita ja vielä on niin varaa parantaa tulosta. Nyt tänään siis hypättiin karsinta torstaina ja tässä menee yksi välipäivä, lauantaina on sitten finaali, niin mites mies aikoo aikaa täällä Kajaanissa käyttää, että lauantaina sitten hyppy kulkee ja olla vireessä? Jonkin sortin palautumista, ehkäpä kylpylää ja tuossa tokasi justissa, että siinä oli vähän matkan päässä Tivoli, että jos menisi siellä katsomaan, mutta varmaan parempi olla menemättä, ettei joudu jäämään sen duuniin, kun varmaan Pellen rooli tuli aika nopeasti. Miten tuttu paikka Kajaani, mutta sulle on nyt ollaan täällä Kalevan kisoissa, niin joskus ainakin yli 10 vuotta sitten täällä kilpailu, mutta onko muuten tullut käytyä? Ei näin kauas tulla, ellei ole asiaa tänne. 95 ja 96 vuonna tehtiin pitkät reissut silloin nuorten kisoihin ja näin. Ja nyt ollaan tänään taas täällä ja ehkä seuraavan kerran taas 15 vuoden kuluttua.